Kissan! Tiedätkö sä, missä täällä on se jääkiekko-erotuomarin koulutus? No kuule, en yhtään tii. Joo, katonko, Jack Heter Peter Johansson from Stockholm. Ja mä olen ruotsalainen siis, mutta mä olen, onko se flyttää, muuttanut Suomeen. Ja mä oon niinku ammatiltani jääkiekko-tuomarin kautta tuomarikouluttaja, mutta mä haluaisin käydä siellä Suomessa vähän kurssia, että mä oppisin niinku tämän jääkiekko-termin niinku sanaston niinku suomen kielellä, että mä voisin sitten kommunikoida, niin jos mä vaikka jotakin SM-liigaa niinku tuomaroin ja tällainen näin. Niin, mulla muuten tuli mieleen tuosta, kun mä kerroin, että mä oon asunut tuolla Tukholmassa koko ikäni, niin tuli semmonen, ei hita fittan, semmonen niinku tosi hauska juttu, mä jätkien kanssa naurattiin niinku Heella Vekkan silläkään. Mä olin aloittamassa siellä nimittäin erotuomarikoulutusta, niin sinne tulee niinku, mikä se nyt manne, ei manne, vaan semmonen, siis mies se on suomeksi vissiin, niin tulee ihan pokkana tulee sinne erotuomarikoulutukseen ja semmonen kaveri oli ollenkaan silmälaseja. Siis eihän meillä ole Ruotsissa tuomareita ollenkaan, jotka ei tarvi silmälaseja, eikä käyttäis vaikka ne välttämättä peleissä päässä. Niin mä sitten sanon tälle kaverille, että hei, että meillä kaikilla mulla on Öken Glasses, niin ei voi olla semmoista tuomaria Ruotsissa, ei onnistu semmoinen, joka ei tarvi silmälaseja, ei todellakaan. Ja niin me tosiaan Heelon Vekkan jätkien kanssa niin kun naurettiin silleen ja mä ihan käsittämättä, että Ruotsissa olisi tuomari, joka ei tarvi silmälaseja. No, ei siinä mitään, mutta musta oli niinku tosi mahtava niinku, flyyttää, onko se muuta tänne Suomeen, koska me aina me ruotsalaiset jääkiekko-erotuomarit, niin me aina suomalaisen bändin Fröbelin palikoiden tahdissa niinku, jumpataan ennen peliä, että saadaan roppa lämpimäs, koska siinä oppii samalla niinku, anatomiaa. Siinä on niinku, tulee samalla se alkuverttelyinen jälmä. No, mä voin muuten näyttää se, että miten me aina niinku, tehtiin. Se menee niinku näin, pää, olkapää, pesi. Polve, varpaat, tolle me aina niin kuin vejettiin se. Mut hei, mun on nyt pakko lähteä tässä niin kuin tavallaan kyselemään, että missä se playlist tai niin kuin paikka on, niin kuin missä se kurssi on, koska mä en oikeesti näe mitään noissa kylteissä lukevaksi. Ne pitäisi olla opastus, mun pitää kysellä niin kuin ihmisiltä, niin visees ja hei, san vaan kuule sulle ja ei, hittan mä löin nytten tämän polven tuohon oven, tämän polvin. Varmasti turpokea tulee mustelmia niinku, mulla on nyt niin huono niinku tuuri ollu, ei oo ollu yhtään lykkä mulla nyt mukana, kun mä loukkasin nyt tän polven ja viime viikolla tän olkapään. Mutta nyt on pakko mennä, että mä en myöhästy sillä kurssin, nyt on pakko niinku lähteä. Se kahva on siellä toisessa reunassa. Se varmaan löytyy, mä en näe oikein, no niin pieniä kahvat nykyaikana. Joo, täällä se taisi olla, katoko. Ei nää pieniä yksityiskohtia, kun meillä Sverigessä on semmonen, niinku erotuomareilla semmonen, että perussääntö, että sun kuuluu nähdä kaukolon reunat. Sen enempää ei tarvii nähdä kahdesta syystä. Ensinnäkin te törmää niihin vauhissa ja kakkosa, et mene vahingossa katsomaan. No mulla on pari kollegaa mennyt vahingossa joskus katsomaan, mutta ei voi mitään, se on ihan inhimillinen erehdys, koska ei voi nähdä niinku kaikkea. Et se riittää, että nähdä ne reunat ja mitä siellä muuten tapahtuu, niin se ei oo niin justiinsa sillä tavalla, että mutta mä nyt lähden tästä etsiä sitä kurssia, se oli se kahva, jossakin tässä näin, niin ei muuta, koska kun lähdet kotiin päin, niin treenit treessä ja silleen niinku nykkätin ja heistään.